Minä olen Mikko Virtanen. Minä olen suomalainen mies. Minulla on vakaa tieto siitä, minne minä oikeasti kuulun. Ja se paikka on Suomesta länteen. Minä haluaisin niin kovasti olla yksi ruotsalaisista. Haluan, että minut ottaa mukaan sen 3-tuntisen upeasti polvelevan keskusteluun, jossa päätetään, että taloyhtiön ruohonleikkuriin vaihdetaan terveys. Oman diagnoosini mukaan olen kansallisuustransvestiitti. Oj, oj, det var hirvide.